No niin, nyt ollaan tultu tänne Konginkankaan Lepolan vuorelle katsomaan tämmöstä näkötornia ja retkeilypaikkaa. Mä oon täällä joku vuosi sitten aiemmin kerran käynyt ja nyt sitten toista kertaa. Tää on itsellekin aika uusi paikka, että ei montaa vuotta ilmeisesti ole ollut pystyssä tää näkötorni ja nää retkeilypaikat. En tiedä, katsotaan onko täällä tapahtunut mitään muutoksia sinä aikana, kun on ollut poissa täältä. Tämä on ihan hienon näköistä tämmöistä mäntykangas maastoa ja tuoltahan löytyy sitten nuotiopaikkaa ja tämmöistä. Tähän pääsis autollakin ihan tähän mäen päälle, mutta jätettiin tuohon vähän alemmas auto. Kyllä hieno. Olikohan mun mielestä tuo näyttää nyt uudelta toi hirsimökki tuolla. On muuten järeistä hirsistä tehty. Vähän niinku tommosista ylisuurista hirsistä. Tää on niinku, näyttää olevan vielä rakennustyö kesken. Mennäänpä kattoo miltä täällä näyttää. Okei. Välillä tule. Hyvä. Hienosti. Uskaltaakohan tässä? Joo. Tämmönen Malli. Siis tähän. Tuleekohan tähän tämmönen mukava yöpymismökki. Tohon tulee varmaan tulisia ja näin. Tähän saattaa olla. Tähän voi olla, että sitten kun tämä valmistuu, niin tämä on semmoinen, että tätä voi vaikka vuokrata ja maksua vastaan tai näin ja yöpyä. Ja mikäs tässä yöpyessä, tämähän on aika mielettömän näköiset maisemat. Kattokaapa tästä etuterassilta, niin näkyy suoraan tonne Keiteleelle päin. Joo, on kyllä hieno. Mennään. Hieno on mökki. Tässä olisi tosi upea vaikka yöpyä. Yöpyä, joo. Ei siinä. Täällä on kyllä ihan hienon näköinen tää miljöö, että voisi ajatella, että olisi jossain vähän pohjoisemmassakin tästä niinku tämmönen harva männikkömetsä ja näin. Mut joo, kiivetäänpäs nää jyrkät rappuset. Siinä on muutama rappunen ylös. Tää on kyllä hieno. Tää on kyllä hieno. Ja vielä nousee. Ja vielä. Wow. Tästä näkyy kyllä upeasti tonne Keiteleelle päin. Joo.
Joo, mä tänä aamuna vähän luin netistä tästä paikasta ja tarina kertoo, että täällä olisi toi Akseli Kallen Kallelani maalannut yhden kuuluisista maalauksistaan, joka sitten tuossa itse asiassa Yle oli ihan tehnyt jutun, että se oli myyty tuossa ihan hiljattain johonkin 800 000 euron hintaan ja sitä nyt sitten on arvuuteltu. Tässä on kaksi vahvaa vaihtoehtoa ollut sille maalaukselle, että joko se olisi maalattu täällä tässä paikassa tai sitten tuolla Lievestuorella. Joo, täällä Visit Äänekosken nettisivuilla mainitaan tästä Lepolan vuoresta, että myös Kallen Kallelan maalauksen järvimaisema auringonlaskun aikaan. Alkuperäismaisemaa ollaan hahmoteltu Kongin kankaalle Lepolan vuoren maisemista järvelle päin katsottaessa. On helppo kuvitella taulun inspiraation lähteen löytyvän täältä. Vai mitä mieltä olette? Lepolan vuorella sijaitsee näköalatorni sekä Kallen Kallelan aitta, jossa taiteilijan kerrotaan yöpyneen. Ja sitten tässä on laitettu vielä linkki Ylen tekemään uutiseen tästä Kallen Kallelan maalauksesta ja tästä Lepolan vuoresta. Katsotaanpas toi linkki vielä. Joo, eli tässä on tosiaan vuonna 2020 Yle on tehnyt artikkelin tästä Akseli Kallen Kallelasta, että otsikolla, että tästä taulusta maksettiin 800 000 euroa viime kesänä, mutta missä maisema avautuu? Toi Kallen Kallelan maalaus järvimaisema auringonlaskun aikaan on myyty tosiaan 800 000 euron hintaan huutokaupassa Lontoossa kesällä 2019. Ja sitä ennen taulu on ollut yksityisomistuksessa eikä aikaisempaa omistajaa ole kerrottu julkisuuteen. Sitten kun tämä teos on tullut julkisuuteen, niin on käynnistynyt aktiivinen etsintä taulussa olevasta maisemasta. Tosiaan kaksi ehdokasta on Keski-Suomesta tämä Konginkankaan Lepolan vuori, missä me nyt tällä hetkellä ollaan, ja sitten tuo Lievestuoreen Hyyppään vuori, mikä sekin on muuten hieno paikka, on sielläkin monesti käynyt. Joo. Kallen Kallelan museon mukaan taulun järveä ei ole tunnistettu, ja paikan vahvistaminen vaatii lisää selvityksiä muun muassa arkistoissa. Jaa. Tämä on tosiaan 2020 tehty tämä Ylen juttu, että en tiedä onkohan niitä lisäselvityksiä jo ehitty tekemään, että onko tähän asiaan tullut vieläkään varmuutta, että voisiko ne olla nämä maisemat, missä tämä Kallen Kallelan maalaus olisi maalattu. Joo. Jep, jep. No sitten tässä mainostetaan tässä Ylen jutussa vielä tätä retkeilypaikkaa, että joo. Joo. Eiköhän lähetä takaisinpäin. Tämä retkeilypaikka on niin kuin yksityisen omistamilla mailla. Sitten tänne on myös siirretty tuommoinen aitta ja tuommoinen kaksikamarinen harmaahirsinen aitta on siirretty tänne ja toisen kamarin oven päälle on veistetty vuosiluku 1847. Niin, täällä olisi tämä aitta, mikä on siirretty tänne
mäen päällä ja kerrotaan, että Akseli Kallen Kallela olisi yöpynyt tässä aitassa. Valle, tule. Katsotaanpas. Täällä on tosiaan kaksi ovea ja tänne pääsee sisään. Okei. Tossako se on sitten nukkunut. Tossa on sitten vieraskirja ja näin. Mielenkiintoista. Joo. Tässä se on varmaan sitten nukkunut ja maalannut sitä taulua. Jep. Joo, laitettiin ovi säppi. Ei mitään. Tämmönen paikka. Ihan mielenkiintoinen retkikohde ja näin. Tosiaan aika pitkästi tuota hiekkatietä saa ajaa tänne, mutta tänne kuitenkin pääsee ihan okosti tuolla autolla ajamaan. Ja näin. Hieno juttu, että tämmöinen paikka on tehty ja selkeästi täällä niin kuin hommat kehittyy eteenpäin, kun on tuommoinen tuo hirsimökkikin tuonne noussut ja rakenteilla, niin ei mitään. Mä lähden jatkaa matkaa ja näin. Mut semmonen paikka. Tää on vähän semmosessa ehkä piilossa, että moni ei tiedä netistä mitä nyt löytyy, niin just artikkeleita löytyy jotakin tästä paikasta, mutta sillä että ei niinku oo mitään sellaista niinku, en ainakaan nopealla googlauksella löytänyt mitään niinku suoraa osoitetta tänne. Mutta kyllä tää paikka ihan tosiaan kartasta löytyy, jos haluaa täällä käydä. Mut joo, eipä mulla muuta. Mä lähden jatkaa matkaa.